niin mikä on fiilis? Hei! Hienoa, että olette kaikki täällä tänä iltana. Terveisiä tuolta länsirannikolta, Kokkolasta, Vaasasta. Eilen tehtiin rundia, eilen ja toissapäivänä Tampere, Jyväskylä, Kuopio. Kun oltiin Kuopiossa, joensuulaiset soitti, että pakko tulla tänne, mentiin Joensuuhun. Ja kun oltiin Joensuussa, imatralaiset soitti, että kun pysähdytte siellä, tulkaa tännekin. Ja meidän viimeinen vaalitilaisuus eilen illalla alkoi 22.30 Imatran Nesteellä. Sinne oli tullut joukko koululaisia, jotka oli tehnyt itse semmoisen valtavan banderollia ja odotti siellä Imatran Nesteen pihassa sunnuntai-iltana 22.30 ja oli valmiita tekemään vaalityötä. Aivan uskomaton näky. Mulla oli tänään mahdollista kuunnella vähän jo virittelyä tähän iltaan. Oltiin nimittäin tuolla Kokkolan seudulla Yksipihlajassa ja kuunneltiin Yksipihlajan työväen talolla paikallisen kuoron 2 biisiä, Ultra Bra biisiä jo valmiiksi. Siellä tarjoutui mukaan myös tänne keikalle Munsalan Elvis. Hän on 68-vuotias Elvis-fani, mutta jätettiin nyt kuitenkin tuomatta teidän iloksi tänne. Äsken näitte ulkoministeri Erkki Tuomiojan kannanoton, ja kun tapasimme tuossa portaissa, Erkki näytti kännykästään, että oletko nähnyt tätä uutista. Paavo Lipponen on päivittänyt Facebookiinsa, että hän on käynyt äänestämässä minua. Haluan täältä Kapakaidosta jäähallista lähettää Paavo Lipposelle lämpimät terveiset. Päivi on täällä tänä iltana joukossamme. Hienoa, Paavo, että olet mukana. Vaalien jälkeen Arhimäki myöskin ilmoitti olevansa mukana. Vasemmistoliitto on mukana. Ja nyt Eva Biaudet tänään sanoi myöskin tulevansa mukaan. Eli se vyöry, joka alkoi hyvin pienestä pallosta viime kesänä, on nyt kasvanut ja kasvamassa päivä päivältä, ja olemme tänään täällä jäähallissa todistamassa sen vyöryn jatkumista. Osa sitä vyöryä on ollut sosiaalista mediaa, osa on ollut teitä kaikkia, jotka olette vetäneet ystävienne hihasta, kertoneet, miten tärkeät nämä presidentinvaalit ovat. Ja hyvin suuri osa on niitä taiteilijoita, jotka ovat alusta asti lähteneet tekemään työtä. Kiitos Anssi Kela, kiitos kaikki muut, jotka ovat panneet liikkeelle niin Tavastian tukikonsertin kuin tämän jäähalli-illan. Kiitos taiteilijoille. Tiedämme myös, että on paljon ihmisiä, jotka eivät mahtuneet tänään tänne jäähalliin, jotka pettyivät, kun liput myytiin niin nopeasti. Suomessa ei ole niin suurta hallia, mihin kaikki me mahtuisimme. Se viesti, joka näissä vaaleissa minun mielestäni on tärkein, on se, että Suomessa hyvinvointiyhteiskunta on säilytettävä, huono-osaisuus ei voi periytyä, kaikilla on oikeus tasa-arvoisiin lähtökohtiin. Kun kiertue alkoi Kemistä keskiviikkona, toisen kierroksen kiertue, se alkoi oikeastaan ilman euroakaan. Meillä ei ollut mitään suunnitelmia, miten tämä toinen kierros rahoitetaan. Yhdessä yössä suomalaiset olivat lähettäneet 6 euron, 8 euron lahjoituksena yli 100 000 euroa, ja nyt on kampanja käynnissä.
Tätä kampanja-aikaa on nyt jäljellä 6 päivää. Jokainen niistä päivistä pitää käyttää hyvin. Jokainen niistä päivistä yksinään voi jo muuttaa Suomea. Jokainen meistä voi tehdä jotakin tämän kampanjan eteen niin, että ensi sunnuntaina meillä olisi paras mahdollinen vaalitulos. Minä tarvitsen nyt kaikkien teidän apua. Sitä apua voi antaa kaikilla keinoilla, puhumalla ystäville. Monet nuoret ovat tulleet sanomaan, että he ovat käännyttäneet vanhempiaan ja isovanhempiaan nyt äänestämään. Tässä vaalikampanjassa on ollut yksi slogan. Se on ollut se, että ihmeitä tapahtuu, kun niitä tehdään. Ja olemme nyt todistamassa yhtä ihmettä ja toivottavasti se ihme konkretisoituu sunnuntaina. Ensi sunnuntaina, kun liput nousevat Suomessa vaalipäivän merkiksi, toivon, että ne liput nousevat tasa-arvoisemman Suomen puolesta, sellaisen Suomen puolesta, jossa kaikilla on tasavertaiset mahdollisuudet. Kun keskiviikkona kierto alkoi Kemistä, siellä oli lentoasemalla 17-vuotias lukiolaistyttö pyörätuolissa. Hän kertoi, että hän on vammautunut 12-vuotiaana, käy lukiota ja tuli kysymään minulta lentoasemalla, ollaanko tekemässä sellaista Suomea, jossa hänen kannattaa kirjoittaa ylioppilaaksi, pyrkiä oikeustieteelliseen ja saako hän siinä Suomessa työpaikan, vaikka on pyörätuolissa. Ja minä sanon, että sitä Suomea, tasa-arvoista Suomea olemme nyt rakentamassa. Ja minä kysyin häneltä, onko sinua kiusattu? Onko sinua tölvitty sen takia, että olet pyörätuolissa? Ja hän sanoi, kaverit eivät ole kiusanneet, koulussa on hyvä fiilis, vaikka koulussa ei pääse kaikkiin paikkoihin, häntä jännittää yliopistoelämä. Mutta vanhemmat ihmiset ovat tölvineet. Vanhemmat ihmiset ovat sanoneet, ei sinusta ole mihinkään, sinulla on tuollainen vamma, et sinä voi elämässä pärjätä, ei kannata opiskella. Tällainen Suomi on muutettava. Meidän on tsempattava kaikkia niitä, jotka tänä päivänä ovat syrjittyjä, sorrettuja, kiusattuja, tätä tyttöä ja kaikkia muita. Meidän on tuettava tässä Suomessa kaikkia. Olemme käyneet tätä kampanjaa yhdessä Antonion kanssa. Antonio tulee Ecuadorista. Ja kun olen kysynyt Antoniolta, että jännittääkö, niin Antonio sanoi, että häntä jännittää enemmän se, miten suomalaiset suhtautuvat ulkomaalaisiin, kuin se, että elämme rekisteröidyssä parisuhteessa. Ja luulen, että ulkomaalainen, kuten sinä, oppinut suomen kieltä, tekee Suomessa työtä, on ihminen, joka kaikki suomalaiset voivat hyväksyä. Sydämellisesti kiitos. Se on tosi kiva, niin kuin kaikki oli tällä paikalla niin kuin Pekan takia. Paljon kiitoksia. Kiitos. Kakkonen on ehdoton ykkönen. Pekka Haavisto ja Antonio. Samalla syssyn. Pistetään vielä isot aplodit. Hyvät naiset herrat. Presidentin miehet ja miljoonaa mahtavaa solistia. Miljoona ruusua, voidaan sanoa. Täytyy myöntää, että mä en osaa kyllä laskea, kuinka monta solistia tuossa äsken oli, koska mä osaan laskea vaan 2.